Hei, olen Daran Varis, lappalaiskarjalainen toiminnan ihminen. Minulla on vahva kokemus kotiin vietävien asumisen palvelujen johtamisesta. Johdin 14 yksikön tulospalvelualuetta miljoonien liikevaihdolla. Olen kehittänyt rakenteita, palvelumalleja, ratkaissut työyhteisökiistoja, sovitellut haastavia asiakas- ja omaisasioita, neuvotellut vaikeissa taloustilanteissa kuntien kanssa. Minua on kuvattu rohkeaksi, lämpimäksi ja pitkäjännitteiseksi, ja erityistaitoni on saada ihmiset ja tiimit toimimaan yhteistyössä myös muutostilanteissa. Uskon vahvasti yhdessä tekemiseen ja yhdessä oppimiseen, työhön vaikuttamiseen. Olen myös mielelläni itse johdettavana ja olen kiitollinen työssäni saamasta palautteesta. Olen tutustunut tähän Päijät-kotihankkeeseen ja näiden samojen teemojen kanssa, joita ovat oikea-aikainen palvelu, oikea-aikainen kotiutus ja tämmöinen kotiarviointi ja vaikuttavuuden teemat ja asiakkaan osallisuuden ja omaisen osallisuuden teemat. Ne on vahvasti läsnä myös minun työssäni tällä hetkellä Helsingin kaupungissa. Arvostan uuden oppimista ja näen, että parhaat innovaatiot ja ideat syntyy ihmisten välisissä vuorovaikutuksessa ja monialaisessa yhteistyössä osaamisen vaihdossa. Mä tarjoaisin teille laaja-alaisen kokemukseni, pitkäjännitteisen työotteen ja aidon halun palvella ihmisiä. Nähtäisikö haastattelussa?